Tervetuloa Liike-gallerian avajaisiin. Tämän gallerian tavoitteena on tuoda opiskelijoille, erityisesti kuvataiteen opiskelijoille, mutta myös viestinnän opiskelijoille tila ja paikka, missä he voivat esittää ja esitellä omaa osaamistaan, omaa tekemistään. Avajaisnäyttelynä on piirustus- ja maalaustyöpajan opiskelijoiden salonkinäyttely. Nämä työt on ensimmäisen, toisen, kolmannen ja neljännen vuosikurssin kuvataiteen ja viestinnän opiskelijoiden tekemiä. Lisäksi tähän piirustus- ja maalaustyöpajan osallistuu ammattiopiston opiskelijoita. Julistan Liike-gallerian avatuksi. Tämä on minusta erityisen merkityksellinen sen takia, että me ollaan avaamassa taidegallerian Kemi-tornion alueelle, joka on perinteisesti tämmöinen savupiippu- ja terästeollisuusalue, ja se taide ja kulttuuri on se ensimmäinen asia, mikä tästä alueesta tulee mieleen. Eli Liike-gallerialle. Kyllähän se kuvataiteilijalle merkkaa tosi paljon, että saa omia töitä esille julkisesti, että meillä on niin hirveästi koulun sisäisiä näyttelyitä. Niin nyt täällä kauppakeskuksessa, että me voidaan myös myydä niitä töitä. Ja sitten tavallaan ihmiset voi shoppailla taidettakin samalla, kun shoppailee vaikka vaatteita.